Hyvää päivää. Mullehan on sillä, että mä tykkään, kun mä ajan autolla, niin mä tykkään kuulla musiikkia. Ja tällä kertaa päivitetään sen takia kaiuttimet vitoon. Elikkä nyt on kalusto kunnossa tällä hetkellä ainakin kaikki, niin pystytään keskittymään tämmöisiin muihin asioihin. Elikkä mähän tosiaan silloin vitoon päivitin kaiuttimia ja rakennettiin silloin vähän järjestelmää ja siellähän meillä onkin vähän DDtä ja sitten meillä on ollut kaiuttimia, ollut TDtä. Mä halusin päivittää ne ja tosiaan AI Groubilta sitten kattelin vähän uusia kaiuttimia itselle, kysyin neuvoja, niin nyt päivitetään meille uudet midit. Eli tosiaan aikaisemmin, nämä on samoja mitä meillä on bussissakin, mä otin toisen tästä ritilän pois, niin meillä on ollut tämmösiä, molemmilla puolilla on ollut sitten niinkö 2 paria näitä, eli 4 yhteensä noita. Ja mä halusin päivittää ne pikkusen parempiin. Niin meille valikoitu sitten DD Audion VOM406C, eli sanotaanko sitä niin 400-sarjalaiseksi midiksi, niin mä vaihan nämä tuonne. Tosiaan eroavaisuutena näissähän on, että nämä on jytkymmät kuin nuo toiset kaiuttimet on. Eli saadaan vähän enemmän kuuluu sitten sitä midiäkin tuolta. Ja se mikä oli mun mielestä tosi hieno oli, niin näissä malleissa oli tää ritilikkö oli hienomman näköinen kuin noissa vanhoissa on. Ja vielä mikä parempi siinä on, se tulee ruueella kiinni ja sitten kun se laitetaan tuohon, niin se kaas pysyy siinä. Mä päivitän itse asiassa muitakin kaiuttimia tähän, mutta mä laitan ensin nämä midit, koska nämä kaiuttimet on siitä erikoisia, että niitä kun soittaa jonkun aikaa sisään, niin ne pehee menee ja sitten niihin tulee parempi soundi sen jälkeen. Ja nyt kun mä laitan nuo paikalle, ei tehdä mitään säätömuutoksia vielä. Mä soittelen niitä jonkun aikaa ja sitten säädetään nuo kaiuttimet, niin saadaan sitten heti kerralla sitten hyvä. Tarkoitus olisi tosiaan sitten lisätä vielä vähän diskanttejakin meille tuonne tai mulle tuonne vitoon, niin laitetaan ne myöhemmin. Mutta nyt mä vaihan tuohon eri kaiuttimet ja testataan miltä ne kuulostaa ja sitten nähdään, että tuleeko siistimmän näköinen. Että ainakin mun mielestä tuo ritilikko on paljon hienomman näköinen näissä, mutta tää on tämmöistä mukavaa, mulle taas semmoista vähän erilaista, että ei ole vaan sitä kilipauton ruuaamista, niin tykkää, että pystyy tekemään kaikkea muutakin ja musiikin kuuntelu on itselle sillä niin mukava asia, niin sillä haluankin justiin, että ne on oikeasti sitten kunnossa tuo laitteisto. Ja DD Audiolla on tosi hyviä kaiuttimia ja itse asiassa vahvistimiakin, näytetään muuten vahvistimella vaihtuuko tulevaisuudessa tulee lisää kaiutinta, niin nykypäivän vahvistin koko, mikä on, niin se on älyttömän pieni. Niin tässä on 4-kanavainen vahvistin ja tämähän antaa tosiaan 4 kertaa 325 wattia niin 2 ohmiin ja 180 wattia antaa 4 ohmia. Eli todella tehokas pääte, vaikkakin se on tämmöinen nyrkin kokoinen. Kyllä se tekniikka kehittyy, kun silloin kun oli nuorempi, niin se piti olla metrin mittainen se lankku, että se oli melkein tonninen. Mutta näitä ei enää nykyään voi lankkuiksi sanoa, mutta vaihdetaanpa kajarit. No niin. Ne on siellä. Sen verran kokeili soittaa, niin on siinä vain ero kuitenkin, että jos puhutaan niin kaiuttimista, että no tietenkin hinta on eri, mutta sitten että tämähän on niin tuon 400-sarjalainen, niin on oikeasti niin huomaa, että kyllä se soi huomattavasti lujempaa jo tossa vaiheessa, kun sitä yritti soittaa, niin oli hyvän kuulonen. Ja mä tykkään kyllä näistä, että nämä on kivan näköiset tuolla ja sopeutuu hyvin tuonne. Niin hyvä päivitys, hyvä päivitys. Nyt odotellaan, että saadaan vähän vielä tuonne diskantti kautta keskiäänipuolelle vähän uutta kaiutinta, niin sitten voidaan säätää myöhemmin, mutta nyt ne saa siellä soija sisään, niin ei mitään, siirrytään seuraaviin hommiin. Jees, eli nyt, kun meillä on tää kilipautohomma, niin mehän halutaan päivittää ja korjata ja huoltaa tähän näitä osia, niin tilattiin Autodocilta. Ja se, miksi mä avaan ja kerron tää sen, niin on, että minä muistin käyttää, muistakaa te käyttää myös, eli Autodocilla on meidän alennus, joka on Motorsport, ja sillä saa 5% lisäalennusta, eli silloin kun te olette ostamassa, on se sitten puhelinäpillä tai sitten ihan netistä, verkkokaupasta, niin laitetta sinne alennuskoodikohtaan Motorsport, niin te saatte 5% alennusta, vaikka se tuote on jo alennettu ja kaikki tehty. Eli nyt meillä tuli tähän autoon, niin me otettiin takapyörän laakerit, jotka vaihdetaan tähän, eli just nyt niin kuin tässä autossa esimerkiksi, niin se on tosi kovalla on nuo laakerikko on jonkun verran, tuo vanne on niin pienellä ET:llä, eli se tulee tosi paljon ulos. Ja tästä syystä se käy laakereiden päälle, niin me ollaan kesken kauan vaihdettu 1 laakerit ja sitten nyt kauan alussa laitetaan aina uudet. Niin nämä on nyt tähän autoon sitten uudet laakerit. Ja tilasin myöskin sitten uuden ohjaustehosta ja säiliö, eli viime vuonna se ohjaustehostihan meillä oli vähän ongelmallinen.
Ja sitten me ollaan käytetty sitä, ja siinä on kuitenkin nyt saattanut mennä paskaa sinne, ja se mikä tässä ohjausteostajassa oli, niin täällä on se suodatin sisällä, niin mä meinaan vaihtaa myös tämän tuohon ajoneuvoon. Jees, eli nyt kun tosiaan tuli noita muita uusia osia, niin näytetään mitä muuta meillä on tullut uutta. Nää ei ole nyt kyllä Autodogista, mutta vaihdetaan pienempi syyläri keulaa. Eli nythän meillä on ollut se paksumpi keulasyyläri, joka on raskaampi. Ja se on ollut vahvempi, eli nyt tilasin ohuemman syylärin meille tähän kilpa-autoon. Ja tää syyläri on tulossa nimenomaan sitten niin tuolle kuulerille. Eli kun meillä on vesijäähytteinen niin ahtoilmajäähytys, niin sitten se vesi pitää kiertää jossain. Niin tää on huomattavasti ohuempi. Se toinen on 10 senttiä vahava, niin tää ei ole kuin puolet siitä. Ja sehän antaa meille sitten sen mahdollisuuden, että tämä jäähtyy nopeampaa, kun tästä menee sitä ilmaa läpi. Ja täällä on vähän vähemmän sitä sitten vesimassaa. Niin kokeillaan vähän, että miten se toimii. Ja tämähän ei ole ainut päivitys, vaan nyt tulee se, mitä mä oon vähäsen haaveillut jo pitemmän aikaa. Ja mä en oo sitä aikaisemmin raaskinut ostaa, mutta mä oon nähnyt sitten Finger Motorsillakin, ne on tehnyt noita pirssejä, niin siellä S58 kun on tehty, niin tällä ollaan saatu sitten helpommin sitä tehua, eli nythän meillä ei ole tehosaannin kanssa ollut ongelmaa, mutta se on tullut pienemmällä puristamisella vielä se teho, niin on imusarjan päivitys. S58 on vakiona muovinen imusarja, niin nyt tuli sitten tämmönen, eli tää on täysalumiininen imusarja. Tää on jonkun verran painavampi, mutta tää pitäisi olla paremmin virtaava. Mullahan ei 100% varmuutta tästä ole, että miten tämä nyt sitten oikeasti tulee toimii, mutta tavoitteena on, että se toimisi paremmin, eli tästä menee virtais ilmaa helpommin läpi täältä kennosta sitten koneeseen, ja myöskin, että siinä olisi vaikka jäähytystehoakin vielä enemmän. Niin sen takia päätettiin, että kokeillaan laittaa tämä, ja laitetaan tämä vain nyt siihen Eurooppa-autoon, että me saadaan sitten nähdä varmuudella, että miten se toimii, eli meillä on hyvää dataa aikaisemmilta vuosilta, miten se on pelannut, niin kokeillaan tämä, että miten se sitten rupeaa pelaamaan. Tää on tosiaan jonkun verran kylläkin painavampi, että painoa tulee tällä lisää, mutta sitten tällä taas se lähtee painoa pois, että se on vähän win-lose situation jo se. Mutta tää on ihan kätsy-oloinen on kyllä tää imusarja ja tulee hyvin kaikki mukana, eli täällä on tämmönen välilaippa, millä saadaan sitten mun mielestä tiivistettyä eli saa laittaa tämän tänne paikalle, miten päin se tulee, ja sillä saadaan sitten, että se tiivistyy, mutta hetkonen, miksihän tässä muuten on tämmönen laippa, kun eihän tässä edes tarvis olla tätä. Se varmaan selviää kyllä, kun sitä rupeaa asentaa, mutta täällä on aika paljon, tulee kaikenlaista osaa tosiaan mukana, niin katsotaan, kun päästään asentamaan sitä, että miten se toimii, ja penkkihän se meille kertoo. Mutta nyt lähdetään taas jatkaan kaiutinasennuksia, eli ne on vielä pikkusen meillä kesken, niin tehdään viimeistelyt siihen, ja sitten niistä tulee hyvä. 6 months later. Tämä karkas aivan täysin lapasesta, eli aivan täysin lapasesta. En tiedä mitä järkiä tässä on enää, mutta ainoa järkeä, kun parannetaan hifi-laitteita. Alkuperäinen tarkoitus meillä oli vain sellainen, että mulle vaihdetaan eri pilarit tänne. No, mähän veistin tänne toiset lisäpiuhat. Eli sinne tulee mulla nyt eri pilarit ja sinne saadaan sitten toiset diskantit ja saadaan kuuluu hyvin. No, niillähän mulla on ollut vahvistimet ennen mideille toinen ja toinen on ollut sitten vaan noille diskanteille, mikä näkyy nytkin tuolla. No, sitten nyt mä halusin, koska tulee enemmän kaiuttimia, niin mähän tarvii vähän lisää sitä tehua. Niin tämä vahvistin, tää on 1300 wattinen vahvistin, nuo ei anna 200 wattia tuommoiset per kappale. Mutta tuli tämmönen nelikanavainen vahvistin lisää, niin tämä vaihdettiin nyt, että se soittaa noita ovipahvikaiuttimia. Nämä tulee soittaa diskantteja, tuo tulee soittaa laajakaistoja. Tämä on 3-tonninen sitten, joka soittaa subeja. Niin sitten mä hommasin vielä, kävin hakemassa Audio Importilta, niin Sound Digitalin, tää on 400 wattinen vahvisti, ja tää tulee soittaa takakaiuttimia. Eli nyt, samalla kun mä oon tässä koko ajan rakentanut ja värkännyt, niin tää on vähän kasvanut ja kasvanut. Onneksi mulla oli tuolla oli varaa, että mä saan laitettua sinne tarpeeksi johtoja ja kaikkia. Tämähän on sinänsä näppärä tää, vähän näitä ULT ei joutunut järjestelemään, niin tää menee tuonne alle, niin ne on sitten piilossa siellä, mutta semmoset siihen nyt tuli laitettua. Eli tämä vahvistin tuli lisää.
Tämä tuli nyt, vaihdettiin vähän erilaiseen. Mulla oli ennen 1200, niin se vaihdettiin 3-tonniseen. Tämä tuli lisää. Katsotaan, miten ne rupeaa toimii, mutta tosiaan meinasin laittaa tänne näitä takakaiuttimet. Kun mä tykkään siitä, että tulee myös takaa-ääni sillä lailla, että niitä on näitä hifistelijöitä, jotka sanoo, että eikö se pitää tulla kaikki sieltä edestä. Mutta mä tykkään, että tulee takaa, niin sillä päivitetään justiin tänne. Tänne laitetaan meille sitten takakaiuttimet ja sehän alkoi sillä, että mä tein pahvista mallin, merkkasin puuhun, siitä sitten sen jälkeen niin leikkasin oikeanlaisen ja nämä on nyt semmoset, mitkä tulee meillä tänne ylös. Nyt ne on siinä ja nehän passaa sinne oikein nätisti. Eli sinne tulee paikat meidän kaiuttimeen. Nämähän pitää nyt vähän pyöristää tästä ja sitten tehdä reijät, niin saa kaiuttimet paikalle. Mä sain palaset tehtyä. Nyt täytyy sanoa, että en ole muuta kuin kyllä tyytyväinen. Sinne ne tulee nää. Ei oo tosiaan vielä sitä päällystettä, niin se ei oo, mutta siinä on toisen puolen kaikat. Kyllä sopii hienosti. Nyt mä teen sillä, että mä laitan tämän tähän näin. Otan akkupurakoneen ja luirahutan tuosta läpi sitten, niin saadaan, että mahtuu magneetti ja kaikki menee. Kaapelit on vedetty ja rinkulat on paikallaan. Siinä on piuhat, siinä on kaiuti, joten ei muuta kuin paikalla. Siellä olisi vahvistimet nyt paikalla, eli niin se vai homma tuli maaliin, kun vähän sen värkkäili. Eli vahvistimia on nyt 5 kappaletta. 1, 2, 3, 4, 5. Ja mitä se tarkoittaa? No että kohta kuuluu hyvin musiikki. Ja nämä istahti tuonne kyllä niin kuin nenäpäähän, eli on hyvän näköinen setup tuo noin nois tuossa. Ja nyt meillä on saapunut hienoja juttuja, eli meidän A-pilarit. Ne on siinä ja ne on nukattu, ne on kitattu yli asti ja tehty, joten on kyllä asiallisen näköiset. Ja se mikä näistä mun mielestä niin tekee hyvän, niin se on tuo lopullinen jälki ja ne ei mitenkään niin näytä siltä, että ne on vaan tökätty siihen, vaan ne oikeasti tosi hyvin muotoilee tuohon muotoon. Ja tää on hieno juttu. Tätä ei moni ole edes hoksannut. Nämä on erittäin edulliset DD-audion tämmöiset kolmituumaset, joita mä käytän laajakaistana. Niin tämmöiset niin laajakaista kaiuttimet, jotka tulee mulla sitten näihin paikoille. Tää ei ole Suomessa, ei ole paljon näitä käytetty. Tää on niin jenkkipuolelta enemmän, mutta tätä löytyy tosiaan AI Groupilla on niin. Tää oli muistaakseni hinta taisi olla 49 € pari, eli todella edulliset, jos vertaa moneen muuhun, niin nuo on kyllä, en ymmärrä miten on niin halavat, mutta tosi edukkaat on. Ja toistohan näillä on, niin kuin näkee, niin 120 Hz-20 kHz. On kovat. RMS Power Rating 40 wattia. Ja tuli vielä liittimekin mukaan, niin saa helposti johtoon painettua. Ja sitten täällä on vielä vähän sen tämmöistä foamia tai mitä tää on, villaa, niin laitetaan sitä tonne takaa, että tulee hyvä soundi. Kyllä se siitä. Ja nyt mulla ei diskantteja, mä laitan samat, mitkä mulla on ollut, niin sinne tulee nämä AI Sonicin S2, niin laitetaan nämä sinne. Kaiuttimien asennusten jälkeen tosiaan niin saatiin kaikki pelaa, niin otettiin audioimporttiin taas yhteyttä ja sitten Konsta onneksi lupautui meille, niin tekee kaikki sääjöt tähän. Eli se, mitä tuossa tehtiin, niin on
kaiuttimien säätö, ja siinä käydään niin aikaviiveet läpi, että nyt meillä kun on takakaiuttimet, niin täältä kun lähtee ääni, niin siinä säädetään se aikaviive sillä, että se kuulostaa tasaiselta tähän mun kohdalle. Eli tuolta lähtee vähän aikaisemmin se ääni, ja versus vaikka tähän, koska tuolta on pitempi matka, että se tulee tuohon kuskille, niin silloin sulla tulee semmoinen niin tosi hyvä se äänikuva siitä. Ja nyt auto on sääjetty, on valmis. Olen erittäin tyytyväinen. Nyt on mukava ajella. Ja mun mielestä se, mikä on ehkä parasta näissä, niin nyt kun on tosi hyvin sääjetty ja hyvä kaiuttimet tässä, niin ei tarvitse kuunnella edes niin isolla sitä musiikkia, kun se kuuluu tosi hyvin. Ja kaikki äänet kyllä kuuluu tosi hyvin. Ja täytyy sanoa, että nyt tää on niinkö ei mikään aivan överikallis ole kuitenkaan. Tää ettekö miettii, että minkälaiset meillä on nämä kaiuttimet. Nuo oli 49 €, nuot keskiäänet meillä. Ja sitten diskantit on iSonicit ja DD-audio on sitten näitä midit, mitkä päivitettiin. Niin nyt on hyvä setti. Ja tässähän niin kuin huomasitte varmaan tuossa videossa, niin tämä päivitys on alkanut jo kesällä. Eli hieman oli meikäläisilläkin rusketusta naamassa vielä silloin, kun tämä aloitettiin tekemään tämä projekti, mutta niin vain saatiin päätökseen ja erittäin tyytyväinen on sitten siihen.